Moi, täällä on Laura. Mä teen ilmoituksia. Täällä on Nea. Ja mähän meen 21. päivä laivalle. Ja silloin mä haluun, jos laittaa kommenttiin mulle touhutuokion. Mä kirjoitan siihen yhteen lappuun. Mä olen silloin mussakin. Ja et ihan sama vaikka olisiko se joku masku tai se mitä halata. Mä teen sen. Ja mulla on tullut tästä mun kavereilta pari kysymystä. Haluatko kertoa kysymykset? Tai mitä sun pitää tehdä? Niin, tässä on 3 mun kaverin kysymyksiä. Eka, sun pitää puhua saksaa videolla 2 minuuttia. Mä niinku ehkä lasken niinku, että 59 tulee minuutista taas. Sun ei tarvitse siis puhua tommosta niinku, ihan kun sä puhuis kirjalla. Just tää, että sä vaikka kerrot. Ja sitten niin, tai sit sä voit kertoa niinku saksan sanoja. Ja sit toinen juttu on, no ainakin se, että kato kananmunaa päähän. Mä en tiedä, onko se kananmunaa. Niin, mut sä voit, jos teillä on. Mutta sä voit pidän. Ja sitten on vielä, että halaa joku maska. Niin, ja mä kysyin. Siinä laivalla on mun ei sitten touhutuokio. Se on laivatouhutuokio. Teet sä laivalla? Joo. Mitä sä tyhmät oot? Aina sä et kerro, mä katson teille erikseen touhutuokio. En. Laura sai idean. Muistakaa tykätä Miska Ja MH ja tilaa. te voitte ja sit jatkaa louskua ja purplumun ja tää. Mut yksi juttu. Et voitte Tilakaa Miska. Pat and Jen, Game with Jen. Sitten tilakaa toi. Joo. Mä laitan tuohon linkin, mikä sen nimi on. Niin, et jos te haluatte, mä laitan linkin, että mikä sen nimi on, menkää ja muistakaa tilaa Miska MH. Yksi juttu myös. Voitte antaa ideoita, jonkun paremman idean tohon Lauran nimeen, koska muuten se mattii ihan Miskan videot. Mut niin kauan kun sillä ei ole semmoista omaa tämmöstä videos, mistä se tekee tehtäviä, niin kauan se käyttää samaa nimeä mitä Miska. Ja yksi juttu. Eikö ole ihana keli? On, mutta tästä tulee vielä toinen asia. Tää on niinku eri asia, kun te tiedätte. Yksi poika meidän luokasta aina tuijottaa mua. Älä kerro sen nimeä. En kerro, mutta odottakaa ihan hetki. Niin me ei voida kertoa sen nimeä tai sen sukunimeä tai koulua, koska sehän ei ole kiva, jos te sitten etitte sen ja sitten sanotte, että joo, se on kertonut siinä. Niin yksi meidän luokkalainen tuijottaa mua vaan, niin me ei kerrota sitä enempää. Ja kun mä voin kertoa nopeasti, mutta mä en sano siitä mitään. Joo. Mä ja Laura, siis Laura F. oltiin tolleen, että ruokala, sit se vaan niinku tällä, Laura mun kaveri sanoi, kato tuolla se on, hakemassa ruokaa, mä olin yksin jonossa. tai siis mä puhuin Laura F. kanssa ja sitten Se niinku tekee tällä. se katto, missä Laura se on. Kun Laura se oli ruokajona, sit mä jäin Laura F. oltiin kanssa. Laura on tuolla yksin ruokajonassa, kun ruokaa melkein kaikissa paikoissa loppu. Ja sitten niin se poika istui mun vierellä ja se rupesi katsomaan sen Sekavasti. missä Laura on? Ja koko ajan musiikin tunne ja se yrittää, että Laura naulaa. Niin, ja kolmas ilmoitus on se, että laittakaa mulle touhutuokioita kommentteja. Ja mä haluan niin paljon kommentteja. Ainakin mä kirjoitan lappuun ylös. Ja videoideoita myös. Niin, mä tarvitsen sellaisia. Sori, mä oon nuhanenä, tossa on nuhanenä. Ja Joo. mä molemmat on nuhanenä ja Ja voitte kurkku. laittaa tommosia Pasi. juttuja, mitä Laura sit voisi tehdä siinä touhutuokiossa. Niin, ja että. mä kuvaan niinku toistepäin, en tälleen kun mä pidän kameraa niinku tosta kädestä kiinni. Niinku Eli sä niinku kuvaat. tälleen, niinku, että mä pidän sen tolleen kiinni tässä. Niin siellä on niinku. Mä kuvaan Ja sellaista, sitten että mä vaan ymmärrän, pidän niin näette toistepäin. sitten Lauran videossa. Niin mähän pidän sen niinku, että jos kaikkihan kuvaa tolleen niinku tälleen. Niin. Täällä niinku eteenpäin, mutta kukaan ei kuvaa tälleen. Niinku mä aion kuvaa niinku tolleen eteenpäin. Mä voin sit näyttää kaikki kauppoja. Ja älkää sit jankuttako siinä, että miksi ostit just mä ostan niinkun ja mä saan feikkikynnet käyttöön, koska mulla on näin paskut kynnet.